Joo. Olisi tarkoitus tehdä semmonen kemiallinen koe. Nimittäin tässä on 5 sentin kolikko sekä magneetti. Näin. Ja kuten voidaan huomata, tämä magneetti attraktoi tätä 5 sentin kolikkoa. Ja kuten huomataan, kyseessä se ei johdu siitä, että 5 sentin olisi magneettinen, vaan siitä, että magneetti on magneettinen. Mutta pistetään ne tiiviisti kiinni toisiinsa. Näin, että 5 sentin kolikko on magneetin vetämänä kiinni magneetissa. Ja laitetaan se kiehuvaan veteen. Vesi ei kiehu vielä, mutta kohta kiehuu. Ja tarkoitus olisi saada magneettiseksi tää 5 sentin kolikko. Ei mitään. Niin arvaa kuka tuli vastaan sen yliopistolla. No. Se oli muija, kenen kanssa mä jorailin siellä karrikoiran keikalla. Ai joo. Siellä tanssilattialla sitä biisiä. Se Okei. tuli kävelisi. Joo, mutta tässä olisi tosiaan sitten valmistumassa tää koe. Siellä on nyt kolikko ja magneetti porissut tuolla pohjalla jonkin aikaa. Ja kohta sitten nähdään. Ja siis mähän sen jo tiedän etukäteen, kun mä oon tän aikaisemminkin toteuttanut. Kohta nähdään, miten kolikko reagoi. Pitääkö sille tehdä sama kuin kananmunalle, että pitää kylmään veteen sitten jähmetyttää toi vielä. Ei se varmaan pahitteeksikaan olisi. En nimittäin muista enää, miten on muinoin tehnyt. Sillä lailla. Kokeillaan sitten. Pitäis toimia. Voi vittu. Ei tää toimi. Ei tää toimi. Kerran mä oon onnistunut tässä. Ei vittu, ei tää toimi. Voi olla, että se on sellaista heikkoa magnetismia itsensä saanut, mutta kokeillaan vielä kerran. Oikein vimosen päälle. Palataan kohta asiaan. No niin. Vesi on ajat sitten jo jäähtynyt. Se on siellä saanut ihan rauhassa kiehua. Ja tällä kertaa se on ollut siten päin, että kolikkopuoli oli tonne alaspäin. Katsotaan millä tavalla on vaikuttanut asiaan. Vaikka mistäpä me voidaan päätellä, että onko se vaikuttanut siihen asiaan mitenkään. No, kokeillaan. Huolestuttavalta näyttää, huolestuttavalta näyttää. Ei vittu, ei tää toimi. Mut voin vaikka vannoa, että tää on kerran toiminut. No. Näihin kuviin ja tunnelmiin.